Tervetuloa luomaan. Tänään me otetaan hetki rahallisen runsauden luomiselle. Siksi, että enemmän rahallinen runsaus mahdollistaa meille enemmän vapauden, täydemmän elämän elämisen. Me ollaan koettu se, miten rahan rajoitteet rajoittaa meidän elämää. Ja me halutaan niistä rajoitteista astua ulos. Silloin meidän on helpompi pysyä korkeassa lähteessä, olla paremmalla mielellä ja nauttia elämästä. Ja silloin kun me nautitaan elämästä, me ollaan positiivinen arvo kaikille meidän ympärillä oleville. Me valitaan olla positiivinen arvo, jättää positiivinen jälki. Tänään me valitaan usko, että suurempi taloudellinen runsaus kuuluu myös meille. Se on meidän kaikkien oikeus ja meillä on oikeus opetella sitä. Tänään me valitaan ymmärtää, että me ei ole tultu tänne kärsimään. Ja me halutaan opetella pois kaikesta siitä, mikä meissä altistaa meitä kärsimykselle. Me halutaan oppia tapoja ajatella, jotka tuo meille enemmän runsautta elämään. Tapoja ajatella, jotka vie meitä kohti suurempaa vapautta, täydempää elämää. Valitaan kävellä pois kaikesta rajoittamasta. Nyt mä haluan, että sä näet mielessä sen rahasumman numeroin, joka on sulle semmoinen kuukausittainen tulo, että sä koet, että se mahdollistaa sulle hyvän elämän, unelmaelämän. Semmoisen numeron, jonka kuukausittain sun elämässä rahan ilmaantuminen johtaa siihen, että sun ei enää koskaan tarvi olla surullinen rahan puutteesta. Sun ei koskaan tarvi enää kieltäytyä. Eikä kieltää sun lapsilta esimerkiksi jotakin, jonka sä haluaisit heille suoda. Ei kieltää sun puolisolta. Mutta ennen kaikkea ei kieltää sulta itseltä. Mikä on se kuukausittainen rahasumma, joka mahdollistaa sulle sen, että murhetta rahasta ei enää koskaan ole? Nyt mä haluan sun näkevän täällä suljettujen silmien takana, miten sä kirjoitat sen luvun paperille. Ja sä laitat sen paperin, sä taittelet sen ja laitat sen paperin palan sun lompakkoon. Nyt mä haluan sun kuvittelevan itses menevän läpi arkisia askareitasi. Aina muistaen yhtäkkiä, että se on se paperin pala siellä sun lompakossa. Ja se on se tavoite, mitä kohti sä oot menossa.
Ja sinussa nousee semmoinen ilo aina, kun sä muistat sen, että hei, kohta mä oon tuossa tilanteessa. Sä ajat auto ja sä pysähdyt tankille. Sä rupeat kaivaan korttia lompakosta ja sä huomaat sen paperin palan, sä taas muistat. Kohta mä oon tässä tilanteessa. Ja sä tunnet sen ilon siitä. Sä meet kahvilaan, sä rupeat maksamaan. Se paperi osuu sun silmiin. Ja sä muistat taas, että hei, kohta mä oon tässä tilanteessa. Ja nyt mä haluan sun siellä suljettujen silmien takana elävän tämän hetken. Että se paperilappu osuu sun käteen. Sä otat sen käteen ja sä aukaset. Ja sä huomaat siinä hetkessä, että sä oot saavuttunut sen. Se yhtäkkiä kirkastuu sulle, että tämä numero, joka kerran tuntui niin kaukaiselta, niin tässä kuussa mä olen tienannut tämän. Sä laitat sun ystävälle viestin, johon sä kirjoitat. Mä saavutin tänään yhden pitkän aikavälin tulotavoitteen. Lähetänkö tänään syömään? Sä tilaat taksin. Sä laitat semmoiset vaatteet, niin kuin sä olis menossa suurimpiinkin juhliin. Sä pyydät sitä kuskia ajamaan sinne sun ystävän asunnolle. Illalla, kun sä tulet kotiin, sä uppaat niihin ajatuksiin, siihen ymmärrykseen, että sä loit sen tapahtuvaksi, mikä tapahtuu. Ja sulla on valta. Ja koska sulla on valta, sä aiot pitää huolen siitä, että tästä eteenpäin, joka kuukausi, sulle tulee vähintään tuo summa tilille. Sä ymmärrät, että se on sun käsissä. Ja sä koet todeksi sen, että sä voit sen tehdä. Ja sä ymmärrät myös, että samalla kun se on sun käsissä, niin sen tavoitteen ja halun puolesta toimii ihan valtavan suuret voimat. Ja niiden voimien avuksi saamiseen riittää vaan se, että sä haluat uskoa. Riittää se, että sä valitset uskoa. Riittää se, että sä valitset laittaa pois epäilyn ajatukset. Riittää se, että sä ymmärrät, että sun tärkein
tehtävä on usko. Usko siihen, että sun ajatuksilla on valtava luova voima. Sä valitset ajatella semmoisia asioita, jotka puhuu sen runsauden todellisuudesta sun elämässä. Sä valitset hylätä kaikki asiat, jotka puhuu sen runsauden poissaolosta. Koska jos sä päästät ne runsauden poissaolosta puhuvat ajatukset niskan päälle, niin sun todellisuus kääntyy noudattamaan niitä ajatuksia. Ja se runsauden poissaolo astuu näyttämällä niin sanotusti. Sä et aio päästä runsauden poissaoloa enää sun elämään. Sä valitset ymmärtää, että tärkeämpää kuin sun fyysinen ja muu työ, jota sä teet palkkas eteen, tärkeämpää kuin sun työ, on se, että sä pidät huolen siitä, mitä sä ajattelet. Työtä tärkeämpää on olla sun omien ajatusten ja tunteiden vartija. Että sä et omilla ajatuksilla ja tunteillasi enää luo puutetta. Että sä et omilla ajatuksilla ja tunteillasi enää pienennä itseäsi. Vaan sä valitset ajatella ja tuntea runsauden todeksi. Vasta sitten, kun sä oot sen runsauden todeksi kokenut tunnetasolla, se voi sun todellisuuteen tulla. Ja sen takia me tänään haluttiin eläytyä siihen tilanteeseen, jossa sä oivaisit sen, että sä oot saavuttanut sun tärkeän tulotavoitteen ja sä oot päässyt siihen tilaan, mikä oli unelmatilaisuus. Mä haluan, että me vielä hetkeksi palataan siihen tunnelmaan. Miten sä oot nyt palannut kotiin sieltä illalliselta? Sä rupeat vielä keittämään itsellesi teetä. Ja sä mietit, mitä on tapahtunut. Sä koet sen helpotuksen, mikä seuraa siitä ymmärryksestä, että enää koskaan tässä talossa sä et itke rahan puolesta. Enää koskaan tässä elämässä sä et kärsi kipua siitä. Sä otat sun muistikirjan ja kynän. Sä kirjoitat kuukausia sinne sivujen ylälaitaan. Ja sä alat kirjoittaa mukavia asioita niille sivuille, mitä sä nyt voit tehdä, kun sulla on tämmöinen toimeentulo, mikä sulla tänään on. Mihin sä matkustat ja kenen kanssa? Mihin tapahtumaan sä ostat liput? Kenen konsertti?
Millä tavalla sä annat vaikuttaa sen sun ruokailutottumuksiin? Millä tavalla sun jokapäiväiseen elämään? Sallitko sä luopua itse siitä, että sun ei tarvi enää? Sallitko sä itsellesi sen, että sun ei tarvi enää siivota? Aiotko sä huomenna soittaa ja sopia siivouspalvelusta, joka tulee joka viikko? Aiotko sä alkaa maksamaan ruoan kotiinkuljetuspalvelusta, että sun ei tarvi enää haahuilla supermarkettia ees taas? Aiotko sä aloittaa sen harrastuksen, mikä on aiemmin tuntunut vähän liian kalliilta? Aiotko sä alkaa käymään jatkossa kuukausittain kasvohoidossa? Viikoittain hieromassa? Muissa hoidoissa? Missä kuussa lähdette koko perheellä kylpylään viikonlopuksi? Missä kuussa koittaa se päivä, kun vanha auto jää vaihtoauton autokaupan pihaan? Tuleeko keväällä joku ammattilainen auttamaan sua pihan laiton kanssa, että sun ei tarvi enää yksin siellä kykkiä selkäkipeänä? Tuleeko sisustussuunnittelija jossakin kuussa auttaa sua laittamaan kämppää vähän uusiksi? Missä kuussa sä ostat sen oikeasti kalliin kello? Ja ne huppaluurakellot saa mennä kirpparille tai johonkin muualle. Me koetaan, me valitaan kokea että rahallinen hyvinvointi, taloudellinen runsaus kuuluu meille, koska niin me loistetaan paljon kirkkaammin. Meillä on niin paljon enemmän antaa. Meillä on iso taakka otettu harteilta pois. Meillä on niin paljon enemmän antaa. Me valitaan uskoa, että rahallinen runsaus kuuluu meille. Me valitaan uskoa, että rahallinen runsaus kuuluu meille. Niin paljon hyvää siitä seuraa meille itselle ja kaikille, kenen kanssa me tässä elämässä ollaan tekemisissä. Tänään me valitaan laittaa pois niitä ajatuksia, jotka pienentää ja kutsuu puutetta. Tänään me valitaan ajatella, niin kuin runsaus jo olisi meillä, koska me ymmärretään, että se, mikä on meidän vibraatiossa, meidän energiakentässä, se tulee todeksi
Me otetaan prioriteetiksemme huolehtia siitä, että meidän ajatukset ja tunteet eivät ole runsauden kanssa ristiriidassa, vaan ovat sitä puoleensa vetäviä. Me valitaan kokea, että rahallinen runsaus on meidän elämässä jo. Mukavaa päivää.